Morjens, sanoi motoristit toisille. Kerimäellä isolla kirkolla motoristitapahtuma tai motoristikirkko, kauden avaus. Ihmetelläs pyöriä ja mitä täällä tapahtuu. Niin. Mie ostin just tätä kastelää, kun täällä Thank you.
Tahdon ylistää sinua, taivaan ja maan Jumala, joka olet luonut maailman. Tahdon kiittää sinua, joka näytät minulle mäet ja järvet, niityt ja metsät. Tahdon ylistää sinua, joka löydät sileän tien minun eteeni. Herra, kun tunnen vauhdin viiman kasvoissani, maistoan sinun virkistävän armosi. Herra, kun minä kiihdytän pyörääni, tunnen tuulahduksen sinun ikuisuudestasi. Kun minä näen puitteen ja peltojen kiitävän ohitseni, iloitsen elämästä. Kun minä annan moottorini laulaa, päästän elämän iloni valloilleen. Herra, minä kiitän sinua nuoruuteni ilosta. Kuitenkin, Herra, kun ajan huomiseen, niin en tiedä näinkö enää iltaa. Herra, varjele minua onnettomuudelta ja vaaralta. Suojele minua tiellä ja varjele minun nuoruuteni kuolemalta. Herra, minä tahdon ylistää sinua raikkaassa vauhdin viimassa niin kauan kuin minä vielä olen nuori. Pois sun kättäsi, enkelin kädestä pois. Sun kättäsi, enkelin kädestä pois. Kohti laajaa maailmaa. Jumalan henki meitä täällä kuljettaa. Pitkä matkamme on, tie on tuntematon. Mutta Jeesus itse johtaa kulkijaa. Itse johtaa kulkijaa. Yhdessä koimme pienen hetken elämää. Jumalan rakkaus jäi jälleen. Hetki haitua on, nyt on muuttumaa. Jeesus Kristus aina
Ja tämä menee silleen, että kun minä nostan tämän lipun pystyyn, niin sitten vasta käynnistää kaikki pyörät ja sitten saa kaasutella oikein niin kuin sielun syvyydestä asti. Että kunniaa Jumalalle. Ja sitten kun tämä lippu laskee alas, niin sitten päristely loppuu siihen. Ja sitten Sanni jatkaa vielä tämän jälkeen sitten. Elikkä onko valmista? Onko kaikki pyörillä? Valmiina paikalle. Nyt!